Jyväskylän kaupunginvaltuuston puheenjohtaja, kaupunginjohtaja, 50-luvun Paini Veteläinen, painijat, hyvä Paini yleisö. Tämä tilaisuus, joka nyt ollaan avaamassa, on luonteeltaan paitsi uusi, myös historiallisesti merkittävä. Tämän päivän urheilu kaikessa tieteen tutkimuksen käytössään kääntää katseensa taaksepäin hakeakseen kokemustietoa menneisyyden loistavista painiurheilun saavutuksista. Tähän on kaikki aine, koska juuri joukkuepainin tavoitteet, ideologia, sanoisin koko filosofia, saattaa tuoda tervettä aineesta nykyurheilun laajemmallekin kuin vain painiurheilun toiminnallisiin tavoitteisiin, nuorisokasvatuksen periaatteisiin. Silloin, kun paini Tampereella mittelevät ryhmät, painijoukkueet, jokainen joukkue on yhtä vahva kuin sen heikoin lenkki. Jokainen joukkue menestyy joukkueessa vallitsevan ryhmähengen, yhteishengen, aatteen, painiaatteen ollessa vahva ja vahva. Näin ollen olen iloinen piirimme puolesta, että T-Paini turnaus voidaan virittää käyntiin täällä Jyväskylässä näissä erinomaisissa puitteissa. Ja toivon, että tämä kamppailuliikonvaihe tulee tuomaan mukanaan uutta toiminnallista motivaatiota koko jalon ja liittomme toiminnan kannalta parhaimman urheilun saavuttamiseksi aina kansainvälisiin vaihetekoihin. Näillä ajatuksilla kiitän järjestelijöitä, kiitän valmentajia, joukkueita, kaikkia mukaan tulleita ja julistan painikilpailut avauksi. Sen vuoksi me haluamme ojentaa
jos voisin käyttää tuota sanaa, on ollut fantastinen. Tietysti sen seurauksena, että kun mies osoittaa kykynsä kaikella eri tavalla, hänet myöskin huomioidaan, häntä myöskin kuormitetaan, ja Annu Kivikinen toimii tänä päivänä niin seurakuntaan toiminnanjohtajana, piirissä, liitossa. Hänen kätensä alla on Teolan painitoimintaa hyvin suurelta alalta. Mutta mikään hyvä ja kaunis ei kestä ikuisesti. Muutkin ovat huomanneet, että Annu Kivikinen on hyvä ja pystyvä. Ja sen vuoksi me olemme surulla saaneet kuulla, että Annu Kivikinen on nimitetty Savon piirin toiminnanjohtajaksi, joka alkaa tulevan kuun ensimmäinen päivä. Toki me olemme Annun puolesta iloisia, että hän on tällä tavalla saanut hänelle mieluisan ja tätä alaa käsittelevän työpaikan, jossa hän voi toteuttaa itseänsä sitä valtaisaa energiaa, joka hänen takanaan on. Tietysti painiseura on siitä murheissaan ja suruissaan, mutta me kuitenkin ymmärrämme. Sen takia me haluamme ojentaa Annulle näistä vuosista seuran kultaisen ansiomerkin, joka annetaan vain 50 vuotta täyttäneille seuran jäsenille ja erikoisissa tilaisuuksissa. Ja tällainen poikkeustapaus, joka tänään täällä on juuri nimenomaisesti Annu Kivikinen. Minä pyytäisin Annu, että sinä kävelisit tuolle keskelle mattoa, ja minä tulen ojentamaan tämän lenkin sinulle kaikkien meidän seuraajien puolesta, ja samalla kiittää sinua erittäin arvokkaasta työstä, niin seuraajille kuin liitolle. Ja seuraavana vuorossa on tuo Raimo Mäkinen. Hän haluaa ojentaa jokaiselle joukkueelle Teolan Keski-Suomen piirin, tämän edustuspiirin, vietäväksi piirin painijaoston pöydälle sinne, että se on siellä aina nähtävä, että tällainen joukkue on esiintynyt ja käynyt kylässä Keski-Suomessa. Muistamme
Ja minä, Kauko Jääminen, edustin silloin Vaalaisten puolue. Täältä puuttuu meidän joukostamme Onni ja Väinö Hakkarainen. Ne ovat sellaisen tilaisuuden edessä tänään, että he eivät voineet missään tapauksessa siitä olla pois, mutta me laitamme heille terveisiä. Samoin Otto Tikander on pois. Otto edusti Äänekosken huijaa.
Thank you.
Yeah.
Yeah.
Ja näin tässä matolla kaksi ottelusta. Yeah, buddy.